Kiinaan vielä liittyen ja sitten jos menee vähän Jäämereen, koska se tuntuu sitten taas olevan ehkä geopolitiikan semmoinen osa-alue, missä jopa sitten Kiinalla ja Suomellakin saattaa olla jonkinnäköistä yhteistä tarttumapintaa, niin että oikeastaan tuosta Jäämerestä nyt ei ole mun mielestä hirveän aktiivisesti puhuttukaan ainakaan tämmöisessä julkisessa keskustelussa Suomessa, niin miten sen rooli, kun se kuitenkin on tosiaan tuossa Venäjän, Suomen, Kiinan tuolla niin, pohjoispuolella ja vähän siellä ehkä syrjässä tavallaan, mutta kuitenkin tärkeä asia. Niin miten näet sen roolin? Jäämeri ja arktinen alue täällä Pohjois-Euroopan suunnalla liittyvät tiiviisti toisiinsa. Ja jos pitäisi nyt tätä terminologiaa viljellä siltä pohjalta, mitä aluksi sanoin, niin mä sanoisin, että Pohjoinen Jäämeri on ennen kaikkea geotalouden kysymys, koska siellä on tästä koillisesta merireitistä kysymys, siitä sen käytössä saatavista merkittävistäkin eduista. Siellä on myöskin merenpohjan rikkaudet, jotka vetävät huomiota puoleensa. Kiinalla on ollut kasvavia intressejä sinne ja olenkin tässä vähän odotellut, että milloin Kiinan ja Venäjän suhteessa tulisi sellainen askel, että Kiina saisi jotain merkittävää jalansijaa sen reitin varrella. Sehän ei ole väylä, niin kuin vähän erheellisesti puhutaan koillisväylästä. Siellä ei ole tarkalleen ottaen merenkulkuun liittyvässä mielessä väyläpalveluja esimerkiksi, mutta sitä kuitenkin käytetään. Ja jos me ajattelemme Pohjois-Euroopan arktisen alueen turvallisuustekijöitä, niin eräs iso muuttuva tekijä on tässä se, että Venäjä on voimakkaasti tässä viimeisten noin 10 tai reilun 10 vuoden aikana niin etabloitunut sinne koillisen merireitin varteen. Ja näyttää siltä, että se on ikään kuin paaluttanut sen alueen itselleen tässä taloudellisessa mielessä. Joo, kyllä Kiinalla on siihen varmasti mielenkiintoa karkeasti ottaa, jos käytetään eteläistä merireittiä vaikkapa Itä-Aasian merikuljetuksissa perinteistä sieltä Suezin kanavaa ja niin edelleen, tai sitten tätä pohjoista reittiä, niin siinä säästetään noin 1/3 matkassa silloin, jos kyllä jossain vaiheessa se pohjoinen merireitti varmaan muodostuu myöskin väyläksi ja sitä tullaan paljon käyttämään. Eli taloudelliset tekijät ymmärtääkseni ovat ne, jotka vetävät Kiinan huomiota Pohjoiselle Jäämerelle. Ja tuossa jossain vaiheessa oli muutamia vuosia sitten aktiivisemminkin vähän keskustelua tästä Jäämeren radasta, ja sehän liittyy tähän. Eli siis toisin sanoen tämä hanke, että Suomesta rakennettaisiin junayhteys Suomen läpi sinne Jäämerelle, ja sitten tämä voisi toimia väylänä, joka osittain korvaisi. Nykyään taitaa täältä Rotterdam ja muiden Alankomaiden niin näiden isojen satamakaupunkien kautta just mennä tätä kauppaa ja siihen liittyvää liikennettä tosi paljon, niin sitten tämä voisi olla Suomelle mahdollisuus, vai miten näet, että voisiko tämä olla mahdollisuus, ja mitä ehkä seikkoja tässä sitten tulisi ottaa huomioon, että jos tämä keskustelu jossain vaiheessa taas kirjaa uudelleen? Mun asiantuntemukseni ei oikein riitä siihen meriyhteyksien ja satamajärjestelmien hahmotteluun, mutta ihmettelin aikanaan sitä, että jos tämä koillinen reitti tulee käyttöön, niin miksi pitää tehdä uudelleen lastinsiirtoja jossain täällä Pohjois-Euroopassa, eikö ne laivat mene saman tien Rotterdamiin asti, mutta siinä ilmeisesti on keskeisiä taloudellisia seikkoja, miksi näin kannattaisi kuitenkin tehdä. Tämä rata Jäämerelle, niin se on tämän päivän tilanteessa myös huoltovarmuuskysymys aika lailla. Ja voisi ajatella, että siihen löytyy ehkä myös enemmän mahdollisuuksia edetä, kun tässä Ruotsi, Norja ja Suomi tulevat kuulumaan yhteiseen puolustusliittoon. Ja silloin joudutaan miettimään myöskin näitä huoltovarmuuskysymyksiä merireittien käytön kannalta. Mutta tässä pitää myös huomata samalla se, että Itämeren kaupallisten merireittien käytön turvallisuushan kasvaa merkittävästi ja riskialttius vähenee merkittävästi, kun Itämeren rantavaltiot Venäjää lukuun ottamatta tulevat kuulumaan NATOon. Se parantaa tätä. Mutta huoltovarmuuskysymys mielestäni
ja iso sellainen. Jep, ja varmaan rahoituksen kanssa sitten, jos peilaa siihen, että peilaa Suomen ja Venäjän suhteisiin, niin nyt tuossa, että esimerkiksi kiinalaisella rahoituksella kannattaa varmaan hyvin tarkka olla, että olisiko semmoisessa Jäämeren hankkeessa sitten mukana. Muistaakseni, kun siinä on ollut yksityisiäkin sijoittajahenkilöitä, suomalaisia, sitä ainakin omaa versiota, ja sitten on ollut Tallinnan tunneleita ja muita, mitkä osittain liittyisi näihin samoihin, niin siellä on ollut siis semmoisiakin vaihtoehtoja pöydällä, missä olisi näitä ulkomaisia rahoitteja, niin varmaan tuommoisissa kannattaa sitten aika tarkkaan katsoa nimenomaan nämä poliittiset riskit myös. Niin, siinäpä hyvän keskustelun paikka. Jos muistan oikein, niin luin jostain sellaisen luvun, että Kiinalla olisi ympäri maailmaa hieman alle 100 suuressa satamassa osuuksia tai joku merkittävä rahoituksellinen tai toiminnallinen rooli. Mutta kaiken kaikkiaan tämä minusta näyttää siltä, että Kiina pyrkii näilläkin järjestelyillä siis varmistelemaan sitä, että sillä on oma huoltovarmuutensa. Ja esimerkiksi tämä Belt and Road Initiative, BRI, jolla nämä silkkitie-hahmotelmat eri ulottuvuuksiin, niin minä näen siinä keskeisenä tekijänä paitsi niiden varrella olevien valtioiden poliittinen ja ehkä taloudellinen sitominen Kiinaan, niin myöskin Kiinan pyrkimyksen varmistaa ulkomaisten reittiensä toimivuuden sillä tavalla, että sillä on erilaisia mahdollisuuksia, jos jotkut eivät toimi. Kyllä siellä sitäkin varmaan taustalla on. Jep. Jos vielä tätä suurvaltapolitiikkaa, niin millaiseksi näet, että se on muodostumassa, kun yksi teoreettinen viitekehys, minkä kautta tätä puhutaan, on just tämä niin kuin napaisuus, eli että onko yksi napainen vai 2 vai 3. Pystyykö tuosta sanoa mitään mielekästä, tai onko se mielekäs viitekehys, ehkä nyt tänä päivänä tarkastella enää tätä suurvaltapolitiikkaa ja voima-asetelmia? Tässä on hyvä nähdä nousevia maita ja nousevia talouksia. Esimerkiksi Intia tulee olemaan vahva tekijä tulevaisuudessa, että saa nähdä, mutta ne kannattaa ottaa huomioon. Selvä kaksinapaisuus ei välttämättä ole se tulevaisuuden kuva. Jep, mutta Euroopan näkökulmasta varmaan ehkä, vai miten näet, onko se just keskeiset, että me ollaan siinä Yhdysvaltain ikään kuin samassa navassa kiinni, tai miten näet, että Euroopan näkökulmasta voiko se olla niin kuin hyödyllistä sitten, että jos vaikka Yhdysvallat säilyttäisi tämmöisen johonkin 90-lukuun verrattavissa olevan niin kuin valta-aseman, että jos miettii Euroopan intressejä, niin voiko se sitten olla haasteellista, että jos näitä kehittyviä maita alkaa nousta niin kuin, ja tulee semmoista isompaa kilpailuastelmaa? Eurooppa kuuluu tähän läntiseen ryhmään ilman muuta, ja poliittisesta näkökulmasta katsoen, niin tämä liberaalin demokratian edelleen ylläpito, vaikka se onkin nyt joutumassa puolustuskannalle, niin se tulee olemaan tärkeä tekijä Euroopan toiminnassa, ja taloudellinen kilpailu tässä tulee olemaan kyllä kaikkien välillä. Ja Eurooppa on mielestäni haastavassa tilanteessa tulevaisuudessa, jos me ajattelemme sitä, että 2 maailman suurinta taloutta, Yhdysvallat ja Kiina, ovat suuntautumassa protektionismin poluille, niin Eurooppa ei siinä ihan pärjää vain vetoamalla WTO:n, maailman kauppajärjestön sääntöihin ja niiden noudattamiseen. Eli miten tämä tilanne hanteerataan. Toinen on sitten se, että Eurooppaan ei tule pärjäämään näille 2 isolle taloudelle valmistavan teollisuuden puolella massatuotannolla. Sen vuoksi Euroopassa pitäisi löytyä teitä ja mahdollisuuksia innovaatioille ja tällä tapaa luoda sitä taloudellista tulevaisuutta. Korkeamman jalostusasteen tuotteita ja noihin. Kyllä, ja innovaatioita, jotka ovat itselle ja parantavat sitä eurooppalaista asemaa. Voiko Eurooppa toimia jossain määrin neutraalina, että jos ajatellaan semmoista tulevaisuutta, missä Yhdysvaltain ja Kiinan välit heikkenisi, niin onko kuitenkin mahdollista, että Eurooppa pitäisi niin kuin molempia hyvät välit semmoisessakin tilanteessa? Vaikea sanoa, miten tuo kehittyy. Eurooppa ei ole yksi valtio. Täällä on monta Eurooppaa tavallaan.
ja aika näyttää.